RTMS. Jep. Tää muija haluu munkaan sänky sanoa sille hell nah. Mun messis berettaa, en mä haluu ongelmaa. Se haluu tehdä ohjelmaa, mä haluun tehdä leffaa. Koht mä oon next up ja mun life on leffaa. Tämä tuli iskee mua, sanoin sille en mä nyt. Ei oo aikaa deittailu, kos mun pitää tehdä money. Ei se Bentley tuhani, jos ei tee duuni for funny. Mä jahtaa unelmia, sä jahtaat mujii. Jos mun ura jatkaa tätä vauhtia pari vuot mä oon huipput. Voin mä sanoa meidit sit kun tilillä on heikkei. En mä kuuntele heitterei, sanon niillä vaan fuck you. Tää on taitoa, ei tää oo mitään luck. Yeah bro. Broski teki stäki, se tuhlas kun se ois mäkis.